Suurien alkoholimäärien nauttiminen on hengenvaarallista. Siitä kertoo jo Suomen alkoholikuolemien tilastot. Riippuu paljon ihmistä, kuinka suuri määrä alkoholia versa on hengenvaarallista. Lapsilla ja nuorilla määrä on huomattavasti pienempi kuin aikuisilla. Myös pitkään harjoitelleet rantojen miehet kestää huomattavasti enemmän kuin alkoholiuransa juuri aloittaneet. Koskaan ei tosi voi täysin varmasti sanoa, minkä alkoholimäärän kukakin kestää ennen kuin keho lakkaa toimimasta. Yleisesti sanotaan, että jo alle kolmen promillen alkoholimäärä on tappava nuorilla ja alkoholiin tottumattomilla ihmisillä. Aikuisilla jo vähän alkoholia nauttineilla tappavana määränä pidetään noin 5 promillea. Nämä siis yliannostuksen rajoja, mutta toki pienemmälläkin alkoholimäärällä voi joutua esimerkiksi kuolettavaan onnettomuuteen. Monille jo kolmen promillen humala tuntuu melkeinpä mahdottomalta ajatukselta, mutta paljon tätäkin suurempia promillemääriä on mitattu. Mitä virallisia promilleennätyksiä ei tietenkään ole olemassa, mutta epävirallisia ennätyksiä voi internetin ihmeestä maailmasta löytää. Suomessa suurin mitattu alkoholimäärä taitaa olla 8,7 promillea, joka mitattiin kirjastonsa sammuneelta mieheltä Kuopiossa sairaala henkilökunta tosin totesi, että mies oli saattanut olla juonut juuri ennen mittaamista, minkä vuoksi tämä saattoi olla vähän virheellinen tulos. Joka tapauksessa mies oli todella huonossa kunnossa. Suomalainen mies ei tosin pääse lähellekään promillemäärän maailman ennätystä. Eräältä puolalaiselta mieheltä mitattiin auto-onnettomuuden jäljiltä järjettömät 14,8 promillea alkoholia veressä. Työkaverin mukaan mies oli nauttinut työpaikalta hankittua puhdasta alkoholia. Täysin järjetöntä puuhaa ja omalla hengellään leikkimistä. Kaikista todennäköisyyksistä huolimatta tämä mies selvisi itse alkoholimyrkytyksestä, mutta kuoli lopulta onnettomuudessa saamiinsa vammoihin.